Suomessa on kuulkaa vauvabuumi. Ilta-Sanomien mukaan viime vuonna syntyi poikkeuksellisen paljon lapsia Manner-Suomessa. Tämä on todella positiivinen asia. Minun mielestä on itseisarvo, että suomalaiset on olemassa ja että uusia suomalaisia syntyy. Todella hieno juttu. Syntyvyys on kuitenkin ennätysalhaalla historiallisesti. Syntyvyyteen liittyy paljon ongelmia. Se on tärkeää puhua yhteiskunnallisesti siitä, vaikka onkin hyvin henkilökohtainen asia. Ja on tunnistanut sellaisen ongelman, että monilla nuorilla on hankaluuksia löytää sitä kumppania, kenen kanssa perustaa sen perheen. Että on tahto kyllä saada lapsia ja perustaa perheen, mutta sitä kumppania ei löydy. Tämä pitäisi varmaan kiinnittää enemmän huomiota. Toinen on sitten taloudelliset huolet, niin kuin riittääkö palkka. Esimerkiksi Unkarissa on ja Puolassa tähän löydetty erilaisia malleja, miten voi saada esimerkiksi lainan, jota sitten vähennetään lapsiluvun mukaan, kun saa lisää lapsia, tai että verotus vähenee sitä mukaan, kun saa lapsia. Yksi juttu on asenne ihan ylipäätään. Olisi hyvä, jos sosiaalisessa mediassa ja mediassa ylipäätään niin näytettäisiin lasten saaminen ja perhe-elämä yhä enemmän positiivisessa valossa. Se on hieno ja iloinen asia ja sitä pitäisi tuoda esille. Mitä mieltä te olette asiasta?